Moi, tässä Roomio pari. Tässä videossa me unboxataan uudet DJ-kuulokkeet, eikä mitkä tahansa DJ-kuulokkeet, vaan Sennheiser HD25 DJ-kuulokkeet. No siis tosiaan tarkoitettu DJ-miksaamiseen, eli Sennheiser logo HD25 DJ-kuulokkeet, eli tämä on siis todella suosittu merkki. Maailman parhain merkki. Tässä näkyy kaikki leijerit, mitä siinä on. Ja no, mä laitan se kohta miksaamaan. Testaamaan. Instruktio. Ai no pro headphone. Ai to pro. Ah no siis niin. Joo. Ammattilainen tietenkin joo. Aika hieno pussi. Sennheiser. Ei kun vaan. Avaimaa. No, äkkiä tässä on.